Olemme täällä Vihuri-Vitraktori-osastolla ja mulla on tässä kaverina Mikko Räiskio. Teillä on uutuutena Katin hybridikaivokone, joka on ilmeisesti Katilla laatua ensimmäinen hybridikone. Kyllä on, ja tämä on tämmöinen hydraulinen hybridi, että se ei ole tämmöinen perinteinen sähköinen hybridi. Katilla on ensimmäinen maailmassa oleva hydraulinen hybridikone. Okei, kerropa silloin lyhyesti sen toimintaperiaate. Mihin se perustuu, se että sana hybridi tulee siihen eteen, niin miten tämä pelaa tämä kone? Eli kone on varustettu kahdella isolla paineakulla, jotka sitten taas kierrättää sitä energiaa, kun kääntää konetta. Kun konetta lastataan esimerkiksi, sä käännät konetta ja sitten jos sä tyhjennät sen, niin se vapauttaa sen energian taas toiseen suuntaan jarrutuksessa. Kyllä, eli se kerää hydraulienergiasta. Kyllä. Sen voimansa kyllä, tavallaan. Kyllä, se energia, että, joo, niin kyllä. Puhuin, että. No, säästetäänkö tällä systeemillä polttoainetta sitten minkä verran? Eli tämmöiseen samaiseen 336E-malliin ilmaista hybridiä, niin se on 25% parempi tai vähemmän polttoainetta vie. Ja sitten jos se menee D-malliin, niin se menee jo 35% paikkeille. Eli puhutaan melko merkittävästä erosta tässä kyllä, kohtaa. Kyllä, eli käytännössä, jos miettii, niin normaali urakoitsija 2500 työtunnilla saa maksettua sitten tämän hybridin lisän tästä pois jo koneesta. Ja loput on sitten pelkkää säästöä sen jälkeen. Paljon se hintaero on normaaliin verrattuna prosenteissa? No se voi ihan, en tiedä prosentteja, en osaa laskea niin nopeasti, mutta euromääräisesti niin se on siinä 25 000 paikkeilla. Kyllä, mutta tämä hintaero sitten tosiaan saavutetaan niillä polttoainesäästöillä sitten myöhemmin. Kyllä, ja se on tosiaan näin, että se on 2500 tunnin korvilla suurin piirtein se on. Ja tälleen nopeasti katsottuna, niin tämän koneen ulkonäössä en minä ainakaan huomannut mitään eroavaisuuksia. Ilmeisesti ne komponenttimuutokset ei kovin suuret ole. Se on täysin samanlainen ja siinä on täydestä samalla yhtä paljon hevosvoimia kuin vanhassakin tai normaalimallissa. Ja se on suorituskyvyltään ihan sama ja se on vielä hiljaisempi, säästää luontoa myös samalla. Ja niin siinä on pienemmät kierrosluvut, joka säästää itsessään sekin jo pelkkää polttoainetta, että sitä ei tarvitse käyttää kierroksillakaan. No kysytään tähän lopuksi vielä, että onko löytynyt jo suomalainen urakoitsija, joka olisi kiinnostunut tästä hybriditekniikasta? No ei ainakaan mitään julkistamisen arvosta vielä tosiaan ole. Et palataan, tähän palataan tähän palataan kyllä ihan varmasti vielä, toivottavasti hyvin pian. No niin, kiitoksia sinulle paljon. Kiitoksia. Kiitos.